Minkälaisen selvityksen annoitte valiokunnalle? Kerroin avoimesti, miten kaikki on edennyt, eikä tässä mitään sen uudempaa tullut esiin. Minkälaisia asioita valiokunta halusi kuulla? No, valiokunta halusi kuulla niin kuin sieltä alusta lähtien, että miten tämä pääministerin ensimmäisestä tapaamista lähti. Mä olen sen jo oikeastaan kuvannut aiemminkin, eli että tavattiin silloin elokuussa 2011 ilman etukäteisagendaa, jossa sitten eurokriisin keskellä syntyi se ajatus, että nyt on yhtä akuuttisesti nostettava kysymys myös Suomen tulevaisuuden kasvun lähteistä. Ja sitten tuli esiin siinä, mitä me ollaan Castellsin kanssa mietitty, ja pääministeri koki, että tästä saataisiin hyvää kansainvälistä perspektiiviä tähän suomalaiseen pohdintaan. Tuliko tässä kuulemisessa mitään uusia puolia esiin tästä asiasta? Ei omalta kannaltani tullut mitään uutta yllättävää. Tämä oli hyvähenkinen keskustelu, että jos sanoisi näin, niin mä koen, että on nyt mukavaa olla jälleen pitkästä aikaa Kaliforniasta Suomen auringossa, ja toivon, että mä alettaisiin nyt toimimaan yhdessä sen puolesta, että Suomen tulevaisuuskin olisi yhtä valoisa. Että ehkä mun pääviesti olisikin jo nyt se, että nyt pitäisi vihdoin saada siirtyä tästä prosessista itse kysymykseen siitä, että miten Suomi tulevaisuudessa onnistuu. Ja voin kertoa hyvinä uutisena sen, että kansainvälinen työryhmä on tehnyt kovasti töitä. Se on edennyt hyvin aikataulussa, ja lopputeos ilmestyy syksyllä. Ja tämä syksyn loppufoorumi onkin sitten se seuraava ulostulo. Kaduttaako teitä se, että otitte tämän selvitystyön vastaan, kun tästä syntyi tällainen hullunmylly? Mä ajattelen tätä nyt enemmän Suomen kautta, että nämä on meille kriittiset kysymykset, että meidän on pakko miettiä se, että millä tavalla me luodaan ne kestävän kasvun ja hyvinvoinnin edellytykset, ja siihen me tullaan keskittymään tässä meidän tutkimustyössä, että nämä arvokkaan elämän edellytykset olisi jatkossakin kaikilla suomalaisilla olemassa. Jos Katainen pyytää uutta selvitystä, niin aiotteko suostua? No, tätä mä en nyt lähde edes kommentoimaan. Miten arvioitte tätä kohua noin ylipäätään? Miltä tuntuu tämmöinen pyöritys? No, mä en myöskään siihen, ei mulla ole siihen mitään kommentoitavaa, että nyt on tällainen hieno kesäinen aurinkoinen päivä, niin tästä jatkan nyt matkaa tähän tässä hengessä. Tuo loppuraporttiin kohdistunut aikamoisia odotuksia, voiko niitä mitenkään täyttää? Nyt täytyy malttaa odottaa se ainoastaan muutama kuukausi, ja sen jälkeen teos ilmestyy, ja silloin todella mielellään keskustelen itse sisällöstä. Kiitos teille tälle. Mitä itse hankkeessa on tapahtunut sitten se viime foorumi? No, sen verran voi tietysti sanoa, että meillähän oli heti sen perään Los Angelesissa työskentelyjakso sen koko ryhmän kanssa, ja sen jälkeen me toimitettiin sovitun mukaisesti niin kuin valtioneuvoston kanslian käyttöön tulevaisuusselontekoa varten näitä välijohtopäätöksiä. Ja nyt tehdään kovasti työtä sen eteen, että itse kirja viimeistellään ja kaikki on hyvin aikataulussa. Tässä on oikeastaan nyt tälle kohtaa kaikki kommentit. Olisi helpompaa tehdä tätä työtä, jos prosessi olisi alkanut kilpailutuksen kautta? No, nyt jälkiviisaasti mä en sitä lähde kommentoimaan. Kiitos paljon. Kiitos.